nopeasti oman maalin suulle, mutta aivan, jaha. Mitä se epäselvää täällä nyt on? Ottaako Bojan Zupancic tässä aika lisän juuri kun Vainion päällä on Stokkanovet edessä? Vai oliko siellä IFK:n väärä vaihto sitten? Tuomaripöytä reagoi tähän ja viheltää. No, tätä polemiikkia nyt selvitellään hetken aikaa tuolla tuomaripöydän toimesta. Katsotaan mikä on tuomio. Neljällä IFK pelaa nyt seuraavat 8 sekuntia. Sen jälkeen saa kotijoukkue 5. kenttäpelaajan sisään. Knaapinen istuu 2 minuuttia.